Enkä usko, että kumpikaan noista kahdesta olisi pystynyt selviytymään. He olivat olleet jossain muualla. Ja ainoa hyvä asia, joka tapahtui, oli se, että he olivat siellä. Ja heillä oli tuo rakenne. Heillä oli ihmisiä ympärillään. Kukaan ei odottanut myrskyn alkavan yhdestä merkitsemättömästä kirjekuoresta. Se saapui hiljaisena aamuna ja liukui kuninkaallisen postin läpi, kuten mikä tahansa muu asiakirja. Mutta kun prinsessa Anne piteli sitä kädessään, hän tunsi vatsassaan solmun. Vahasinetti oli vieras ja käsiala näytti aavemaisen tutulta. Kun hän avasi sen, hänen elämänsä muuttui ikuisiksi ajoiksi. Sisällä ei ollut vain tietoa. Se oli tikittävä aikapommi, joka kantoi viimeistä salaisuutta, jota Diana ei koskaan paljastanut. Ennen kuin tutkimme, mitä tämä tarkoittaa, kuningasperheelle tilaa uutiskirje, jotta et missaa päivityksiä. Kirjekuori, joka rikkoi hiljaisuuden. Se alkoi kuin mikä tahansa harmaa aamu palatsissa, paperipinojen sekoittua toisiinsa ja jatkuvan päätösten virta uuvuttaen minut. Mutta tämä kirjekuori kiinnitti huomioni pöydällä tavanomaisen sotkun keskellä. Siinä ei ollut sukutunnusta tai kuningaskunnan leimaa, vain tummanpunainen vahasinetti, joka näytti epätavalliselta ja haastoi minut jättämään sen huomiotta. Melkein ojensin sen hetkeksi sihteerilleni tavanomaista rutiiniani noudattaen, mutta jokin veti minua kiinni melkein kuin puoliksi muistettu uni. Sormeni leijuivat sinetin yllä ja sydämeni hakkasi ilman näkyvää syytä, aivan kuin paperissa olisi ollut ongelmia. Napsautan vahapaperin auki ja avaan yksittäisen arkin. Ensimmäisellä rivillä luki yksityislaboratorion analyysi. Sitten mieleeni pomppasivat seuraavat sanat DNA-testien tulokset. Silmäilin nopeasti nimiä ja pysähdyin yhteen, joka resonoi syvästi kanssani Diana Spencer. Sen alla on nimi, jota en tunnistanut, vieras ja tuntematon. Viimeinen lause iski minuun kovimmin positiivinen osuma, vahva geneettinen yhteys. Minulla ei ollut epäilyksiä, se oli vain tosiasia, joka järkytti minua. Kylmä pelko virtasi selkäpiitäni pitkin ja sai minut hikoilemaan tulen lämmöstä huolimatta. Huolellisesti jäsennelty elämäni täynnä, hyvin suunniteltuja aikatauluja ja selkeitä sääntöjä tuntui epävakaalta, aivan kuin se voisi romahtaa. Käteni vapisivat lukiessani rivejä uudelleen ja toivoin virhettä sekaannusta. Mutta musta pysyi lujana, jokainen sana kaivautui syvemmälle, paljastaen valtavan totuuden, joka oli paljon merkittävämpi kuin mikään juoru- tai mediajuttu. Tämä ei ollut mikään pikkujuttu. Tiede oli tarkkaa. Se rakensi muureja. Kuka lähetti tämän minulle? Miksi tämä tapahtui nyt, millaisen myllerryksen se toisi kuninkaalliselle perheelle? Koko perinnön ja suvun perusta tuntui järkkyvän. Muistin Dianan puhuvan hiljaa perhetapaamisissa, hänen katseensa peittäessä jotain, minkä muut sivuuttivat suruna tai median painostuksena. Oliko hän jättänyt vihjeitä, jotka johdattivat minut tähän hetkeen? Rinnassani tuntui kireältä ja hengitykseni oli pinnallinen. Olimme aina luottaneet selkeisiin rajoihin, tiesimme, kuka tuli mistä ja kenellä oli mitkäkin tehtävät. Tämä muutti kaiken. Se ei ollut vain juoruja, se oli syvä elämääni mullistava kriisi. Taittelin paperin huolellisesti ja piilotin sen työpöytäni laatikkoon, lukiten sen. Mutta jopa laatikon sulkemisen jälkeen minusta tuntui, että jokin oli muuttunut ikuisiksi ajoiksi. Maailmani ja koko järjestelmä, johon olimme luottaneet, vuosia tuntuivat tahraisilta ja vahingoittuneilta. Palatsin hiljaisuus tuntui raskaalta, aivan kuin muurit olisivat tarkkailleet ja odottaneet. Katselin ulkona olevia puutarhoja, kauniita ja rauhallisia, mutta ne tuntuivat merkityksettömiltä sisälläni kytevän myrskyn edessä. Olin aina ollut ongelmanratkaisija, joka otti taakkoja harteilleen valittamatta. Mutta tämä oli liian iso jätettäväksi huomiotta. Rakenteeseen oli muodostumassa halkeama, joka levisi kuin hämähäkin seitit. En vielä tajunnut suurempaa ongelmaa. Tämä oli vasta alkua. Vanhat salaisuudet Dianasta alkoivat nousta pintaan, valmiina tekemään olemassaolonsa tunnetuksi. Dianan leivänmuruja vaiennetun prinsessa kuiskauksia. Diana näytteli monia rooleja rakastettua prinsessaa supertähteä ja äitiä, joka tekisi mitä tahansa poikiensa eteen. Mutta kaiken pohjimmiltaan hän oli strategi. Hän pudotti vihjeitä paikkoihin, joihin harvat katsoivat, kauan ennen kuin tunnelista tuli huomion keskipiste. Hän uskoi, että joku lopulta tarvitsisi vihjeitä. Nyt kun laboratorioraportti oli raskaana, Annen pöydällä, nämä vanhat vihjeet kävivät järkeen aivan kuin lukon avautuminen. Menneisyyttä ei ollut haudattu, se odotti varjoissa. Kuin jännitteinen johto, Anne tunsi paperista tulevan järkytyksen. Silti
Hänen terävä mielensä alkoi työskennellä ja etsiä yhteyksiä. Hän oli luullut Dianan oudon käytöksen olevan vain kuuluisan naisen elämän stressiä. Mutta nyt taaksepäin katsottuna nuo hetket tuntuivat erilaisilta selkeämmiltä kuin palapelin palaset loksahtaisivat paikoilleen. Dianan päiväkirjat, joiden oli tarkoitus olla yksityisiä, saivat syvemmän merkityksen uudessa valossa. Lauseet, kuten totuus liian raaka päivän valoon, jotka kuulostivat dramaattiselta tyyliltä, tuntuivat nyt todisteelta. Diana ei vain purkanut tunteitaan, hän lähetti signaaleja. Hän muisti nuo päiväkirjat. Diana oli jakanut palasia, niistä varovasti käyttäen nahkasuojusta kuin haarniskaa. Hän puhui säilytyksestä ja merkkien jättämisestä jollekulle, joka ymmärtäisi. Anne oli nyökännyt silloin ymmärtämättä sanojen todellista merkitystä. Tuo kartta oli todellinen. Diana oli haudannut vihjeitä. Sitten olivat kirjeet, jotka olivat piilossa. Althorpissa, kaukana palatsin valvovista silmistä. Nämä kirjeet vihjasivat syvistä petoksista enemmän kuin pelkistä suhteista tai poliittisista peleistä. Yksi pojalleen osoitetun kirjeen sekaan sujautettu viesti iski Anneen lujaa, kun he ovat valmiita sen napsahtaa kohdalleen. Anne oli luullut sen viittaavan Williamiin ja Harryn äidin toivoon. Mutta nyt raportin häämöttäessä hänen yllään he tuntuivat suuremmilta. Se saattoi viitata häneen tai kehen tahansa, joka oli tarpeeksi rohkea seuraamaan kruunun haluamaa piilotettavaa polkua. Anne muisteli heidän yksityisiä keskustelujaan, joissa hovimiehet eivät voineet kuunnella. Diana oli puhunut koneesta kylmän vihaisena. Anne luuli aluksi, että kyse oli lehdistöstä, joka oli armotta jahdannut häntä. Mutta Dianan katseessa oli jotakin syvempää. Kyseessä eivät olleet vain tabloid-lehdet, vaan koko establishment. Kruunu asetti kuvan totuuden edelle, vaiensi rehellisyyden. Diana oli taistellut sitä vastaan, mutta se uuvutti hänet. Inspiroituneena Annen ajatukset kääntyivät ohuen kansion puoleen, jonka hän oli kerran löytänyt Althorpista. Se oli laatikoiden takana, ja sen päällä oli Dianan käsiala. Aluksi se vaikutti merkityksettömältä vain muistiinpanoilta ja luonnoksilta, mutta sen päällä luki rohkeasti lapsi. Hän oli silloin sivuuttanut sen. Nyt se vaikutti selvältä merkiltä. Diana oli jättänyt vihjeen, näkyville tarkoitettu niille, jotka tiesivät etsiä sitä. Anne näki kaiken hitaasti loksahtavan paikoilleen. Tässä ei ollut sattumia. Jokainen sana, jokainen hiljainen kommentti oli osa Dianan kamppailua. Hän suojeli todellista itseään siltä varalta, että asiat kääntyisivät häntä vastaan. Anne tunsi palan kurkussaan, kun tämän vastuun taakka iski häneen. Diana oli luottanut tulevaan liittolaiseen, joka löytäisi nämä vihjeet. Ja nyt tuo liittolainen oli hän pitelemässä kiinni langasta. Pois pyyhitystä, nimestä, kuninkaallisiin arkistoihin haudatusta verilinjasta. Anne tunsi olonsa hämmentyneeksi aivan kuin hän olisi eksynyt sokkeloon. Hänen löytämänsä yksityiskohdat loksahtivat kohdalleen liian helposti ja tuntuivat vääriltä. Eniten häntä ei huolestuttanut se, oliko Diana tämän sotkun aiheuttaja, vaan se, ketkä muut olisivat saattaneet olla osallisina. Jokainen hänen elämänsä maalaus vihjasi unohdettuihin nimiin, jotka Diana mainitsi vain kahden kesken. Jos nuo nimet tulisivat julki, ne voisivat järkyttää kuningasperhettä. Anne luki laboratorioraportin uudelleen, ja hänestä tuntui kuin se pilkkaisi häntä. Dianan DNA täsmäsi JKN nimikirjaimiin, jotka olivat piilossa pienellä präntättynä, mutta yhdistivät hänen kälynsä piilotettuun osaan sukuhistoriaa. Hän ojensi nimikirjaimet luotettavalle avustajalleen. Tutki tätä löydä piilotetut yksityiskohdat. Päiviä myöhemmin hänen avustajansa raportoi huolestuttavista löydöksistä, puuttuvia asiakirjoja, muutettuja päivämääriä ja aukkoja, jotka viittasivat peittelyyn. Pienessä kanavan toisella puolella sijaitsevassa klinikassa oli tietoja syntymästä, jota ei ollut missään muualla lueteltu. Syntymä oli ajoitettu ajalle, jolloin Diana väitti tekevänsä hyväntekeväisyystyötä. Nyt se näytti epäilyttävästi alibilta. Tähän klinikkaan yhdistetty lääkäri oli lähtenyt yllättäen palatsista vuosia sitten, mikä herätti kysymyksiä. Kun Anne yhdisti Dianan selittämättömät tauot salattuihin potilastietoihin, huhut ylimääräisestä perijästä tuntuivat vakavammilta. Faktojen loksahtaessa paikoilleen Anne tajusi, että Dianan perhesiteet olivat sotkuisempia kuin kukaan oli kertonut. Jos tämä lapsi oli olemassa, vaikutusvaltaiset ihmiset yrittivät kovasti peitellä totuutta. Anne tunsi pelon kylmyyden ilman selkeitä todisteita, aavistaen, että näkymättömät voimat olivat liikkeellä. Charlesin tunnustuslauma, joka hautasi Dianan totuuden. Vuosia sitten Charlesilla oli naamio, jota Anne ei ymmärtänyt.
Se osoitti antautumisen ja kontrollin yhdistelmää salaten salaisuuksia. Mutta kun DNA-todisteet tulivat päivänvaloon, tuo naamio viimein rikkoutui ja paljasti tuskallisia totuuksia. Työhuoneessa hän istui yksin suuressa tuolissa varjot liikkuen kuin syytökset. Anne laski raportin pöydälle odottaen miehen kieltävän kaiken. Sen sijaan hän nyökkäsi yllättymättä, osoittaen tunnistavansa totuuden haamun, jonka kanssa hän oli elänyt vuosikymmeniä. Ilma tuntui raskaalta, ja petos painautui hänen rinnassaan. Hän oli odottanut miehen puolustautuvan, mutta hiljaisuus vahvisti, että tämä oli kantanut tämän taakan yksin. Kun heidän katseensa kohtasivat, hän näki jotakin todellista ja raakaa ilman teeskentelyä. Hän rikkoi hiljaisuuden ja kysyi, kuinka kauan Charles, miksi hautasit sen? Hän paljasti kaiken lapsen peittelyn valheet. Charles ei kiistänyt sitä. Hän huokaisi ja sanoi, se on totta. Tiesin. Hautasimme sen jälkeenpäin selvitäksemme. Hän selitti, että onnettomuuden jälkeen tehdyt vaitiolopäätökset olivat selviytymisen eivätkä pahan suovan tarkoitus. He toimivat nopeasti, piilottivat todisteet ja pyyhkivät pois lapsen olemassaolon suojellakseen itseään. Hänelle se oli käytäntöä. Hänelle se oli petos. Annen sisällä kasvoi viha, kun hän kohtasi miehen, joka oli uhrannut Dajen totuuden ulkonäön vuoksi. Mies pysyi rauhallisena ja katsoi mattoa, kuten oli harjoitellut tätä hetkeä monta kertaa. Lopuksi hän sanoi, velvollisuus vie joskus pois asioita, joita ei voi selittää. Ulkopuoliset eivät ymmärtäisi. Yrityksen oli tehtävä vaikeita valintoja. Hän tuijotti veljeään, josta oli tullut hänelle muukalainen, ja joka vartioi valhetta, joka pilasi kaiken. Hän oli tiennyt totuuden ja päättänyt pysyä hiljaa antaen Dien viimeisten sanojen haihtua, kunnes ne palasivat hänen tekojensa kautta. Camillan vaikutusvalta, salaisuuksien kuningatar, joka hallitsi pelin, jos Charles oli sekaantunut johonkin hämärään, kuka muu oli Camilla. Hän pysyi rauhallisena kuninkaallisten levottomuuksien aikana ja keräsi hiljaa salaisuuksia. Hänen valtansa kumpusi hallussaan olleista tiedoista, erityisesti Dianasta. Anne kohtasi hänet sivuhuoneessa Charlesin uutisten jälkeen. Anne esitteli faktat, DNA-todisteet ja logitiedot, jotka johtivat kaaukseen. Paniikkiin joutumisen sijaan Camilla pysyi rauhallisena hymyillen pienesti. Camilla sanoi tienneensä asian jo pitkään ja poimineensa siitä vihjeitä ja tiedonmurusia. Hän ei kehuskellut tietämystään, vaan käytti sitä keinona. Samalla kun muut sotkeutuivat skandaaleihin, hän saavutti hiljaisesti valtaa ja piti hallussaan tärkeitä salaisuuksia. Anne oli vihainen siitä, että Camilla käytti Dianan tarinaa hyväkseen, mutta tunsi olevansa loukussa. Camilla muistutti häntä valtaistuimen hauraudesta ja riskien täyttämästä asemasta. Sinä näyttelet jaloa roolia. Minä hoidan vaarat, hän sanoi. Anne tajusi liian myöhään, että panokset olivat suuremmat kuin hän luuli. Sitten Camilla sanoi, poika on lähempänä kuin luuletkaan. Anne tunsi kylmiä väreitä ymmärrystään tilanteen muuttumisesta. Camilla oli ottanut ohjat käsiinsä ja kukoisti tavalla, jota muut pelkäsivät. Annen lähtiessä nuo sanat vainosivat häntä lähempänä kuin luuletkaan. Elävä myrsky, Dianan poika, palaa maanpaosta. Hän oli elänyt partaalla, eikä ollut koskaan täysin kokenut ympäröivää maailmaa. Sen sijaan hän seurasi äitinsä tarinan avautumista vieraiden silmin. Nyt kuiskaukset hänestä palasivat palatsiin, joka oli pyyhkinyt hänet muistista. Anne seurasi Dianan jälkiä kuluneiden kirjeiden läpi. Jokainen haalistunut sana veti häntä puoleensa, kunnes tuttu kasvo ilmestyi. Silmät olivat myrskyn siniset ja lukukelvottomat vihjaten piilevien tunteiden historiaa. Otettuaan yhteen Camillan kanssa, Annen vaistot terävöityivät. Tarina oli elävä palatsin ulkopuolella, oli lämpöä ja sydämenlyöntiä, joka voisi muuttaa kaiken. Päättäväisenä Anne otti yhteyttä luotettaviin arkistonhoitajiin, jotka keräsivät kaiken, mitä palatsi yritti salata. Viikkojen tutkimuksen jälkeen hän löysi nimen, joka vaikutti tavalliselta, mutta johon liittyi vihjeitä salaisista synnytysklinikan tiedoista, jotka osoittivat lapsen kasvaneen kaukana kuninkaallisista. Vaikka palatsi poisti nimen rekistereistään, niissä oli aukkoja. Annen löytäessä lisää valokuvia, jokaisessa oli piirteitä, jotka muistuttivat häntä Dianasta. Oli selvää, että verisiteet olivat vahvat. Mies oli kasvanut enemmän Harryn rohkeuden kuin Williamin tyyneyden vallassa. Dianan kirjeet paljastivat hänen kiireellisen tarpeensa suojella poikaansa. Viimeisinä kuukausinaan
Hän kirjoitti salaisista tapaamisista ja toiveestaan suojella häntä kuninkaalliselta perheeltä. Anne tajusi, että tämä oli tiennyt hänen henkilöllisyydestään ja oli koonnut sitä palasiksi, pysyen samalla hiljaa uskollisuudesta äitiään kohtaan. Nyt Anne oli valmis kohtaamaan totuuden. Kyseessä ei ollut vain sivutehtävä menneisyys, törmäsi nykyisyyteen ja vaati huomiota. Varjoissa oleva vala, Annen lupaus Dianan pojalle. Hän siirtyi haamuista lihaan. Hänestä tuli mies Dianan olemuksella. Anne oli aina ollut vahva ratkaissut ongelmat epäröimättä, mutta mikään ei valmistanut häntä kohtaamaan miehen katseita. Miehen siniset silmät muistuttivat häntä Distä lämpimät, mutta myös täynnä tuskaa. Sillä hetkellä kaikki romahti. Hän kohtasi vuosien hautaamaa surua ja uskollisuutta, joka piti häntä tiukasti otteessaan. Hän ei katsonut vierasta ihmistä, hän näki Din keskeneräisen tarinan, joka kosketti häntä syvästi. Tämä käveli sisään hiljaa ilman minkäänlaista suuruutta, vain hän päättäväinen leuka ja pehmeä, mutta vahva katse. He seisoivat hetken hiljaa ja ilma tuntui raskaalta. Jopa Anne, tuo vahva korjaaja, tunsi olevansa velvollisuutta suurempien tunteiden vallassa. Hän rikkoi hiljaisuuden ja kertoi tarinansa lapsuutensa palasia, jotka olivat koottu yhteen Dean vaikutuksesta. Anne tajusi, että Dee oli luonut heidän välilleen siteen miehen puhuessa, joka oli opastanut häntä etäältä. Hän kasvoi Dean varjossa veren sitomana, mutta usein huomiotta jätettynä. Anne kuunteli tarkasti, kunnes miehen ääni vaimeni mainittaessa vaikeasta yöstä paljastaen Dean poissaolon jättämän tyhjyyden. Sillä hetkellä hän ymmärsi, että Dee oli luottanut häneen enemmän kuin kehenkään muuhun. Din jättämät vihjeet oli tarkoitettu hänen seurattaviksi. Tämä ei ollut vain vanha tarina, se oli tärkeää. Hän ei nähnyt hänessä vihollista, vaan jonkun, joka jakoi Din taakan inhimillisen ja todellisen. Kyyneleet täyttivät hänen silmänsä, kun tämä ilmaisi kaipaavansa. Ei niinkään kuuluisuutta, vaan halua tulla tunnustetuksi Din poikana. Siinä istuessaan hänen puolustuslinjansa murenivat. Hän itki perhesiteen perään, jota hän ei ollut koskaan täysin hyväksynyt. Hänen uskollisuutensa murtui, verenside oli vahvempi kuin velvollisuus. Hän kohtasi miehen katseen ja lupasi, ettei Din perintö katoaisi. Tämä tarina, joka oli kerran kätketty sääntöjen ja valheiden taakse, jonain päivänä paljastuisi. Kaikki tuntui merkitykselliseltä siinä huoneessa miehen käsi Annen kädellä. Paljastunut tilinteko Annen uhmakkuus murskaa kruunun. Anne kohtasi rohkeasti kuninkaallisen perheen suoraan. Ihmiset usein pitivät kuninkaallisia koskemattomina, mutta sinä päivänä kirkkaan valon alla. Hän rikkoi tämän mielikuvan. Odottamattoman liittolaisen avulla hän puhui tavalla, joka muutti historiaa. Totuutta ei voinut enää peitellä. Anne kamppaili valintansa kanssa, sillä hän tiesi, että Charlesia ja Camillaa vastaan toimiminen voisi vahingoittaa hänen pitkäaikaisia suhteitaan. Ratkaisevan hetken jälkeen veljensä kanssa hän kuitenkin tunsi, ettei voinut sivuuttaa raskasta totuutta. Hän ei antaisi Dianan hiljaisuuden jatkua. Hän järjesti lehdistötilaisuuden ottaakseen palatsin haltuunsa. Kun uutinen levisi, seurasi kaos. Charles ja Camilla kiirehtivät tilanteen hallintaan. Anne pysyi lujana ja sanoi, "Tämä on Dianan poika." Maailma reagoi voimakkaasti, uutisotsikot tulvivat ja monarkia kohtasi ankaraa kritiikkiä. Palatsin sisällä pelko kasvoi. Kaarlen kiilotettu imago alkoi murentua. Ja ensimmäistä kertaa ei kerrottukaan kuninkaallista tarinaa, vaan ihmisiä. Ratkaisevalla hetkellä hänen veljensä sanoi, "Hän on äitini piste." Anne piti lupauksensa ja kuninkaallinen naamio lipesi. Aikoinaan vaikutusvaltainen yritys kohtasi merkittävän käännekohdan. Kaaoksen keskellä yksi kysymys jäi vielä avoimiksi, mitä Dianan poika tekisi uudella vapaudellaan.